Oota, mä en pääse ylös. Auta! Ai vittu, saatana. Tuleeko sä ylös vai alas? Tää on sun vieressä. Ei mitään. Tuita aukaa! No, se on. Ai vittu, kaljaa on hyvää ja huumetta. Kaljaa on hyvää ja huumetta. Jos sä haluat. Jori, joo. Kotsel! Tuo! Ai se on. Ding dong! Älä nyt siihen taitaa saa. Älä nyt siihen. Jori. Mitä vittu? Ei mitään. Älä nojaa siihen ikkunaan. Mikä vittu? Auka se Pauliina. No ei. Jalat eellä. Pääseksä sä niinku ylös vai? Täytyy saa potka sen ikkian päähän, ettei se mene tajuntaan. No sitä mä just että mun täys Venäjä. Oot vielä lähellä. Apina saatana. Tuleeko mun tulla sinne? Ere. Hyvä ole. Aisiko? Ding dong! Ei vittu! Mitä? Mulla on tuo saatana avattu jo vuosikymmentä sitten. Ding dong! Värise. Jere. Mistäkään ei? Tyntä. Vittu mä juon tämän pois. Painaa kekkelillä kaasun, voi olla takaisin. Rupeeko